Vuorion Juha ja no tässä näkyy kartanon päärakennus ja tuo silta, mikä tuolta menee tuon kanava yli ja sitten muita kartanon rakennuksia. 1925 eli 100 vuotta sitten niin tuonne myllyn toiseen kerrokseen tuli generaattori ja sillä alettiin tuottamaan tasavirtasähköä. Ekaksi kartanon tarpeisiin ja tästä oli sitten kartanon työnjohtajien asunnolle Kosolaan vejetty myös linja tuonne koulun toiselle puolelle ja heti 1926 vuoden vaihteessa paikallinen maamittausinsinöörikin teki sitten sopimuksen kartanon kanssa ja sitten 26 rakentivat linjan myös tuonne yksityistaloihin tuonne Lahden toiselle puolelle. Nämä sähköpylväät todistavat sen, että meillä täällä tuleva näytillä oleva linja on vastaavalla tavalla rakennettu. No tässä on nyt kuorittu meille pylväitä ensi kesän linjanrakennukseen. Saadaan moottorit ja generaattorit yhdistettyä toisiinsa linjan kautta. No tässä on nyt tällä hetkellä kuorittuja haapoja. Monestihan ne oli tehty varmaan männystä nuo tolpat, mutta nyt ei meillä sattunut olemaan, mutta kyllähän haapakin kestää pitkään tuolla maassa kunnossa ja ajaa meidän linjassa ihan asiassa. Tässä laitetaan sitten tuommoiset eristimet tuonne valmiiksi tuonne tolppaan ja nostetaan sitten pystyyn tuonne, minnekä tehdään linja. Näin oli tarkoitus ainakin, että katsotaan nyt kuinka tässä käy. Sinnehän se meni. Vielä se on vähän.